Huomenta kaikille. Mä olen siis Heli Hemilä, Vantaan varhaiskasvatuksen tieto- ja viestintätekniikan asiantuntija. Meitä työskentelee tieto- ja viestintätekniikan asiantuntijoita tuolla suunnittelu- ja kehittämisen tehtäväalalla 4. Eli meillä on varhaiskasvatukseen, perusopetukseen ja toiselle asteelle vähän niin kuin omat TVT-asiantuntijat ja sitten AV-suunnitelmiin erikoistunut TVT-asiantuntija vielä lisäksi. Tehdään tietenkin tiivistä yhteistyötä koko ajan. Ja mä tosiaan kerron tässä nyt siitä, että miten me on lähdetty näitä uudet lukutaidot kuvauksia ottamaan tuolla Vantaan varhaiskasvatuksen digipedagogiikan kehittämistyössä ikään kuin viemään käytäntöön. Ja katsotaan taas. Noin. Eli me on lähdetty liikkeelle ikään kuin asiakirjatasolta ihan siitä syystä, että missä meillä oli tai on oltu tässä digipedagogiikan kehittämisessä juuri nyt tänä keväänä muutenkin. Eli varhaiskasvatukseen ja esiopetukseen oltiin päivittämässä digipedagogiikan ohjelmaa jo oikeastaan reilu vuosi sitten. Mutta sitten tämä alkanut poikkeusaika, korona ja muu, siirsi sen ohjelman valmistumista. Ja se oli oikeastaan vähän niin kuin meidän onni siinä mielessä, että kun nämä uudet lukutaidot, kuvaukset valmistu, niin me tietenkin peilattiin vielä tätä jo miltei valmista digipedagogiikan ohjelmaa niiden kuvausten kautta. Ja tehtiin siihen aika semmoista mittavaakin muutostyötä. Sen lisäksi meillä Vantaalla on ollut organisaatiouudistus ja tällä hetkellä työstetään koko kasvatuksen ja oppimisen toimialan TVT-strategiaa. Tässä tavoitteena tietenkin on tämmöinen yhtenäinen oppimispolku ja yhteiset pedagogiset tavoitteet. Ja myös tässä näitä uudet lukutaidot kuvauksia on lähdetty sinne asiakirjoihin viemään. Tuossa äsken kuultiin pohdintaa juuri siitä, mikä meilläkin on ollut mielessä, eli miten se, että kun nämä kuvaukset on aika tämmöinen massiivinen paketti, niin miten ne saadaan tosiaan vietyä sinne käytäntöön niin, että ne auttaa eikä ahdista. Tietyllä tavalla tämä on ollut meillä se niin kuin lähtöajatus. Ja tosiaan meillä sitten tässä tämä porukka, eli meidän täällä suunnittelu- ja kehittämisen tehtäväalan asiantuntijat ja toisaalta digipedagogiikassa paljon mukana olleet opettajat, päiväkodin johtajat ja rehtorit ovat lähteneet ikään kuin pureskelemaan näitä jo valmistuneita kuvauksia ja miettimään, että missä muodossa ne sitten viedään sinne strategiaan ja muihin meidän asiakirjoihin. Varhaiskasvatuksessahan on jännittävät ajat siinä mielessä muutenkin, että ensi syksynä alkaa tämä 2-vuotisen esiopetuksen kokeilu. Ja Vantaakin on siinä mukana, eli me työstetään myös ihan uutta opetussuunnitelmaa tällä hetkellä. Ja siinäkin me on lähdetty siitä, että nämä kuvaukset auttaa meidän henkilöstöä ottamaan haltuun muun muassa sitä ohjelmointia, joka kyllä asiana on ollut näissä aikaisemmissakin valtakunnallisissa asiakirjoissa ikään kuin ripoteltuna sinne ne taidot ja tiedot. Mutta nyt ensimmäistä kertaa tässä 2-vuotisen esiopetuksen kokeiluopetussuunnitelman perusteissa myös mainitaan ohjelmointi ihan sanana. Ja samalla kun me työstetään tätä 2-vuotisen esiopetuksen kokeiluopetussuunnitelmaa, niin me on päätetty myös päivittää esiopetuksen opetussuunnitelmaa vastaamaan tätä meidän digipedagogiikan ohjelmaa, jonka työstössä taas tosiaan sit ollaan käytetty hyödyksi näitä uudet lukutaidot kuvauksia. No meillä varhaiskasvatuksessa tämä digipedagogiikan ohjelma koostuu oikeastaan kolmesta kokonaisuudesta. Eli siellä on tämä toiminta, joka jakautuu toiminnan periaatteisiin ja käytännön esimerkkeihin. Sitten on toimintaympäristö. Ja tässä kohtaa me on ajateltu, että tämä ohjelma on päivittyvä asiakirja, jossa huomioidaan kaikki toimintaympäristön muutokset.
Eli meillä Vantaalla on menossa uuden ohjausjärjestelmän rakentaminen varhaiskasvatukseen, ja se tulee tietyllä tavalla muuttamaan tosi paljon tässä digitaalisessa toimintaympäristössä. Ja myös niin kuin halutaan, että tämä meidän ohjelma ikään kuin elää ajassa ja huomioi ne muutokset, joita toimintaympäristössä tapahtuu. Ja sen lisäksi täällä on vielä osaamisen kehittämisen osia. Ja ennen kaikkea nyt nämä uudet lukutaidot, kuvaukset on ollut hyödyksi tässä meidän toiminta-osiossa. Eli me ollaan yhdessä henkilöstön kanssa rakennettu 10 tämmöistä toiminnan periaatetta, joissa on yritetty juuri pureskella tietyllä tavalla näitä uudet lukutaidot, kuvauksia sellaiseen muotoon, että ne on ikään kuin helposti silmäyksen omaisesti kaikkien otettavissa haltuun. Eli varhaiskasvatuksesta ainakin niin henkilöstöosaamisessa on aika isoja eroja, ja edelleen osalle tämä digipedagogiikka, mediakasvatus, TVT-taidot, ohjelmointi tuntuu aika vierailta asioilta, ja sitä pohditaan kovastikin, että miten näitä lähdetään viemään käytäntöön vaikkapa alle 3-vuotiaiden ryhmässä. Ja sen vuoksi me on niin kuin pyritty juuri siihen, että meidän ne periaatteet olisi sellaisessa innostavassa, helposti lähestyttävässä muodossa. Sen lisäksi me on sitten koottu näitä erilaisia käytännön esimerkkejä jo nyt tässä vaiheessa. Eli erilaisia ikään kuin hyvän pedagogisen toiminnan käytännön kuvauksia sieltä kentältä. Me on katsottu niitä uudet lukutaidot kuvauksia ja sitten etsitty semmoisia ihan käytännön toteutuksia jo nyt tässä vaiheessa, jolla me avataan koko henkilöstölle sitä, että mitä se ihan käytännössä tarkoittaa, nämä meidän digipedagogisen toiminnan periaatteet. Meidän tässä digipedagoginen toiminta Vantaan varhaiskasvatuksessa ja esiopetuksessa on siinä ohjelmassa tiivistetty tällä tavalla. Eli me on haluttu nostaa sieltä esille tämä lapsen osallisuus, aktiivisuus ja tämä uutta luova työskentely. Eli tässäkin me koetaan, että täällä näkyy tämä juuri esimerkiksi tämä mediakasvatuksen näkökulma, joka tietyllä tavalla myös meillä Vantaalla on ollut vähän paitsiossa. Sitten varhaiskasvatukseen aina liittyy se, että toiminnallisuus ja leikki pitäisi olla siellä läsnä. Ja meillä tässä digipedagogiikassa lähdetäänkin siitä, että näitä välineitä lähtökohtaisesti käytetään toiminnallisesti ja leikillisesti ja yhdessä. Ja vuorovaikutustaidot on sen mukaisesti tärkeässä osassa sitä toimintaa. Me huomioidaan koko ajan se, että TVT-taidot, mediakasvatus ja ohjelmointi limittyy tiiviisti yhteen. Ja tämä meidän näkemyksen mukaisesti välittyy tosi hienosti myös näissä uudet lukutaidot kuvauksissa. Siellähän on paljon sellaisia kuvauksia, jotka ikään kuin on aika samoja tuolla vaikka TVT-taidoissa ja mediakasvatustaidoissa, kun puhutaan juuri siitä omasta tuottamisesta ja tekemisestä. Ja totta onkin, että tuntuu välillä vähän keinotekoiselta edes jaotella näitä eri asioihin, kun ne kuitenkin kaikki limittyy ja linkittyy yhteen. Ja sitten vielä se ajatus siitä, että niin kuin varhaiskasvatuksessa kaikki asiat, niin ne limittyy yhteen. Meillähän ei enää sellaista erillistä tuokiopedagogiikkaa tietyllä tavalla ole, vaan puhutaan tämmöisestä koko päiväpedagogiikasta ja siitä, että miten niin kuin näitä asioita tuodaan siellä ihan kaikessa toiminnassa esiin. Varhaiskasvatuksessahan tosi monet esimerkiksi mediakasvatusteot on sen tyyppisiä, että tartutaan niihin lasten aloitteisiin, käydään keskustelua lasten kanssa, ruvetaan rakentamaan erilaisia projekteja sen perusteella, mistä ne lapset on kiinnostuneita ja mitä asioita he tuo esille. Eli tämä digipedagogiikka käytännössä voi näyttäytyä hyvin erilaiselta eri ryhmistä riippuen siitä, että minkälaisista asioista juuri ne lapset on kiinnostuneita ja minkälaisia asioita juuri he tällä hetkellä tarvitsevat siihen kasvun ja oppimisen tueksi. No, tässä on tosiaan nämä meidän varhaiskasvatuksen digipedagogiikan 10 periaatetta, jotka ollaan muodostettu vähän tämmöisen huoneen taulun ikään kuin muotoon.
Eli tuossa tuleekin ensimmäisenä heti tämä vuorovaikutus. Opettele yhdessä muiden kanssa. Me on avattu sitä siinä ohjelmassa vielä tarkemmin. Eli tässä on nostettu esille sitä, että kun opetellaan asioita, niin opetellaan yhdessä lasten kanssa, tiimin kanssa, oman työyhteisön kanssa. Ja toisaalta hyödynnetään meidän Vantaan TVT-osaamisverkostoja. Eli meillä on jokaisessa päiväkodissa TVT-tukihenkilö ja sitten tämmöinen tuutori, joilla on vähän erityyppiset roolit tässä oman työyksikön digipedagogiikan kehittämisessä. Sitten toisena periaatteena on tämä lapsen osallisuus ja sen mahdollistaminen. Tässä haetaan sitä, että tarjotaan lapsille ikään kuin moninaisia tapoja ilmaista itseään, osallistua ja vaikuttaa. Toisaalta voidaan hyödyntää myös tätä digitaalisuutta ihan tämän niin kuin ilmaisun tukena, eli hyödynnetään näitä moninaisia mahdollisuuksia, mitä digitaalisuus tarjoaa siihen oman ilmaisun tukemiseen. Arjen teknologiaan huomion kiinnittäminen on ihan semmoista lasten kiinnostuksen herättelyä tätä teknologiaa kohtaan. Eli että keskustellaan lasten kanssa siitä teknologiasta, jota päivittäin on käytössä, tutkitaan sitä, pohditaan, miten ne eri asiat, laitteet toimii, joita siellä toiminnassa on käytössä. Ja tehdään erilaisia havaintoja teknologiasta myös vaikkapa retkillä. Sitten digivälineet mukaan tutkimiseen, leikkimiseen ja liikkumiseen. Eli tässä näkyy myöskin tämä meidän varhaiskasvatuksen tietynlainen kokopäiväpedagogiikan ajattelu. Eli se, että sitä oppimista tapahtuu kaikkialla. Tartutaan niihin lasten kysymyksiin, kannustetaan pohtimaan, kuvailemaan omia ratkaisuja, autetaan lapsia etsimään tietoa. Eli sillä tavalla tulee tutuksi myös tätä tiedon hankintaa, hallintaa. Otetaan näitä laitteita myös osaksi leikkiä, eli tuodaan vaikka erilaisia, tuossa oli hieno esimerkki eräästä ryhmästä, jossa he olivat leikkineet tämän Marsiin lähteneen tutkimusprojektin innoittamina tutkimaan Marsia ja sitten luoneet hienoja leikkimaailmoja, joissa oli käytetty digivälineitä tosi kekseliällä tavalla sen ikään kuin sen Mars-ympäristön luomiseen. Tämä liittyy toki tähän seuraavaan periaatteeseen myös, eli tähän luovuuteen ja rohkeasti kokeiluun. Me halutaan kannustaa meidän henkilöstöä tosiaan kokeilemaan asioita, vaikka epäilyttäisikin se, että osaako itse. Eli tietyllä tavalla tämä tutkiminen, kokeilu tulisi osaksi sitä toimintaa myös sitä kautta, että lasten kanssa yhdessä mietitään, miten näitä laitteita, välineitä, ohjelmistoja otetaan käyttöön siellä toiminnassa. Mediakasvatuksen roolia, osuutta mekin pyritään tuomaan esiin vahvemmin. Ja yksi tosi tärkeä asia on se, että meidän henkilöstö tiedostaisi sen roolinsa mediakasvattajana. Lasten mediamaailmasta kiinnostuminen, siihen myönteinen suhtautuminen vie jo tosi pitkälle. Samoin se, että lasten kanssa tutustutaan erilaisiin medioihin ja sitten kokeillaan yhdessä niitä erilaisten mediasisältöjen tuottamista. Ohjelmointi. Meillä on Vantaalla tämmöinen kasvatuksen ja oppimisen yhteishanke, robotiikan oppimiskeskus, joka tietyllä tavalla pyritään nyt tässä seuraavien vuosien aikana tiivistämään robotiikan oppimiskeskuksen ja varhaiskasvatuksen yhteistyötä. Ja lähdetään pohtimaan myös sitä, että miten tätä oppimiskeskusta, miten se palvelisi paremmin nimenomaan varhaiskasvatusikäisten lasten kanssa työskenteleviä. Mutta se ei tietenkään ole se, niin kuin, se pelkästään se, mitä me tehdään, vaan me niin kuin tämän meidän digipedagogiikan ohjelmassa kannustetaan tässäkin henkilöstöä tutkimaan ja pohtimaan yhdessä lasten kanssa sitä, että miten se teknologinen maailma oikein toimii. Tehdään huomioita, havaintoja ympäristön ohjelmoidun maailman ominaisuuksista. Keksitään omia laitteita, omia pelejä, tutustutaan niihin pelien toimintaperiaatteisiin, tämän tyyppisiin asioihin, minkä kautta se ohjelmointi on jo läsnä näiden hyvin pientenkin lasten elämässä. Sen lisäksi meillä ylipäätään nyt pedagoginen dokumentointi on kehityksen tai tämmöisen niin kuin
no, kehitystoiminnassa keskeisenä, ja me pyritään myös siihen, että tämä digitaalisuus tukee ja palvelee sitä. Me ollaan myös koko henkilöstölle suunnattu lisätietoa näistä yhteisistä pelisäännöistä, tekijänoikeuksista, ja meillä on ollut yhteisiä koulutuksia meidän TVT-verkostoille, eli sekä varhaiskasvatuksen että perusopetuksen ja toisen asteen näille tutoropettajille. Ja suunnitellaan ensi syksyllä vielä niin kuin lisäkoulutusta tästä teemasta, koska se on noussut meidän henkilöstöltä esiin aiheena, josta he kaipaavat lisätietoa. Eli tämä on myös sellainen näkökulma, jota tuodaan esille, paitsi tietenkin niin kuin näiden kaikkien kuvaus- ja julkaisulupien ja tämän tyyppisten parissa, mutta myös sitten tosiaan näiden tekijänoikeuksien ja näiden näkökulmasta. Ja nimenomaan niin, että ne tulevat myös lapsille tutuksi ihan pienestä pitäen. Opetellaan siihen, että kysytään myös lapsilta lupa asioihin ja ei pelkästään huoltajilta, vaan mallinnetaan myös omassa toiminnassa siten, että miten näitä tekijänoikeuksia muita tulisi huomioida. No ensi vuodelle tai mitä seuraavaksi ylipäätään on meillä luvassa, niin on tietenkin tämän meidän digipedagogiikan ohjelman jalkauttaminen. Se työ on aloitettu jo, eli meidän johtamisen ja osaamisen kehittämisen rakenteissa tätä ohjelmaa on esitelty, ja sen työstämistä jatketaan edelleen nimenomaan näiden käytännön esimerkkien kautta erilaisten osaajaverkostojen avulla. Tavoitteena on saada esille jo ne meidän hyvät käytännöt, joita siellä ihan varmasti isossa kaupungissa löytyy paljon. Mutta me on haettu myös hankerahoitusta sekä varhaiskasvatukseen että esi- ja perusopetukseen. Ja tavoitteena meillä olisi se, että me päästäisiin pilotoimaan tarkemmin näitä uudet lukutaidot kuvauksia eri ikäryhmät huomioiden. Eli tässä otettaisiin huomioon sitten vielä ehkä entistä paremmin nämä alle 3-vuotiaat ja toisaalta sitten taas eskarit, ja tietyllä tavalla myös pohdittaisiin tätä, että miten tämä 2-vuotinen esiopetus suhteutuu näihin kuvauksiin tässä meidän toiminnassa. Ja tässäkin tavoitteena on se, että me saadaan ne hyvät käytännöt esille ja jakoon innostavalla tavalla. Tuosta mä jo mainitsinkin tästä robotiikan oppimiskeskuksen ja varhaiskasvatuksen yhteistyöstä, eli se on myöskin sen tyyppinen teema, jota tässä jatkossa kuljetetaan mukana. Ja näitä uudet lukutaidot osaamisen kuvauksia on hyödynnetty jo nyt osana koulutussuunnittelua, ja jatketaan niiden hyödyntämistä siellä varmasti myös jatkossa.